Kärkkäsille. Kirja Kvaras toisella puolella, Kärki, maali pois ja upea, upea maali! Kirja Kvaras hiljentää kuoppilaisyleisön ja ratkaisee Ässille 2 pistettä. Tässä Jarno Kärjen syöttö pelaa namupaikka Derek Baracille ja Barac ratkaisee illan. 2 pistettä. Ässille taistelle saa lopulta kiekona myöskin itselleen ja pelaa kiekona syvään ja sieltä löytyy Saarela. Saarela viivaana, viivaana on kuitenkin auki ja nyt on Ilveksellä paikka ja Ässillä paikka lähtee paskaa iskuun ja Barac laukoo ja Barac laukoo tämän ottelun kavennusmaalin. Derek Barac, hän taadaan vasemmalta pointilta. Ja laukoo tulisesti kohti etuidasta. Ja siitä se kiekko painuu reppuun. Ja ottaako se siinä vielä Killisen jalkaan kimmokkeen? Ei. Nousumaan päälle me tuohon osumaan syöttä piste. Kalpa johtaa. Mutta sitten tulee puolestaan. Mä olen se läpi ajo laukoo! Ja laukoo upean tasoituksen yhteen yhteen. Vielä lauan täällä Raumalla läpi ajoista. Ei jentti hyökkää ja onnistunut. Mutta nyt pääsee. Ja nyt on sitten laatua myöskin Derek Baracin laukauksessa. Aivan sinne Kilven puolelle, kun Kilpeläinen pudottaa jään pintaan. Kilpi laskee samalla alas ja ylhäällä on tila. Latvalaan vastaan Erholt siniviivan kulmassa. Kiekko potii Derek Baras. Taitavasti tulee Nurmestoi. Baras tulee laukoon ja upea maali. Ässien kultakypärältä kauden 18 maali. Ja hienosti Derek Baras nostaa vielä oman joukkueensa toiveen taakusta. Siinä viedään tällä kertaa Petteri Nurmea. Koblicek vie pystylle, Hattu Temppu lähellä. Söderström on eri mieltä, Derek Baras on yksin läpi.